Mitä sä haluat tietää? Mä haluan tietää tästä sun teoriasta. Mulla on joku eksistentiaalinen kriisi, mä haluan tietää enemmän. Ja sä ymmärrät, että jos sä tiedät tästä teoriasta enemmän, niin se joutaa sut vaan isompiin ongelmiin. Tiedän. Okei. Meidän universumimme, kaikki mitä siinä on ja kaikki mitä me ollaan, se voi jakaa 4 eri osaan. Se voi olla salaattia, voileipää, raviolia tai keittoa. Ymmärrätkö? Joo. Kyllä mä ymmärrän. Miten sitten joku niinku kahvi, onko se keittoa? Joo, periaatteessa. Mitä jos siinä on niinku, miksi se on salaatti? No, salaatin ja keiton ero on se, että keitto on nestemäistä. Ja salaatti on niin kuin sekamelskaa vaan. Jos nestemäisyys ylittää 50% asiassa, keitto. Mitä ihminen on? Ihminen on ravioli. Meidät on, kuten ravioli, ulkokuoremme on pakattu iholla ja sisällä on kaikkea muuta. Sillä ei ole väliä, mitä sisällä on, mutta Se on ravioli. joo, niin. Ja salaattia ja keittoa me ollaan aika lailla. Mites universumi? Universumi on ravioli. Miksi se on salaatti? Monet amatöörit koittaa selittää, että se on salaattia, koska kaikki on sekaisin tässä maailmassa ja niin kuin, näin, mutta loppujen lopuksi universumin raja on sen äärettömyys, sen loputtomuus, joka toimii raviolin kannalta sen ulkokehän ja sen sisällä on kaikki laskettava ja nähtävä universumi. Mutta nyt mua seurataan. Mun pitää mennä. Kiitos. Kohta tulet kirjoamaan minut. Ja petyt sitä, että kiitit minua tästä.